Tervehti teille, hyvät katsojat! Tässä on Kotikokki-ohjelma. Minä olen Jiljana Viktorovna opastaja. Ja minä olen opastui Aleksei Ognev. Terve херних! Terve херних! Me rubiemo loimah kyllä kartohkua, salattii ja tönčeidu čojenke. Kyllä, nyt on tervehyön puute, että meidän pitää valmistua miten sitä, missä on äijän vitamiinia. No, Lösa, mitä me on valmissamme? Potakasta. Kyllä kartohkua. Se on kebiä luodia, da, on ylen magužu. No hyvä. Sitä vielä sanotaan, että se on aidaha potakko, onko se? On. On. Se on paistettu potakka. No, mitä me syömme potakan kerran? Potakan kerran myös syömme salaattin. Lösa, mistä me rupeamme valmistamaan salaattia? Salaattin rupeamme luoimaan kapustas, keltojuurikois, ja lisäämme vähäisen lemonan mehua. Hyvä, se on meillä alkuruoka tulis. Alkuruoka on tönčei. Ei, se on alkuruoka. Potakka kuolin kerran, se on alkuruoka. Miten myö valmistamme jälkiruvaksi? Jälkiruvaksi myö valmistamme tönčeidu. Hyvä, meillä Joskijärvessä sanotaan mestu. No, tässä meillä stolalla on pestu potakka. Meidän pitää ottaa potakkoa ja leikata no, vaikkapa neljäksi palaseksi, niinkö? Niin. A mitä pitää vielä lisätä potakka? Potakka pitää lisätä pipperi. Suolua, siemenvoita. Ota vielä, anna miula toini. Hyvä. No niin, leikuamme neljäksi palaseksi tai kuudeksi palaseksi. Kuorittua ei pie. Kuorittua ei pie. Sen takia kuorissa on enemmän vitamiinia kuin potakassa. Onko se hyvä? Hyvä. Suuri kartohku on. Jos potakka on suuri, niin leikuamme kuudeksi palaseksi. Tai panemme malja. Pitääkö vielä leikata? Pidään. Tiedätkö se, mitä vitamiinia on potakassa? En tiedä. Et tiedä. Minä tuumaisin, että potakassa on B-vitamiini, A-vitamiini, on äijän kalia tai kalsia. Ja enemmän vitamiinia on kuorissa. Onko kaikki? Kaikki. Mitä lisäämme? Lisäämme pipperi. Vielä, vielä. Meillä on tänä päivänä tervehellistä ruokua. Ja nyt minä lisään suolua. Yksi, kaksi lusikka. Riittää? Riittää. Ei pidä syvä äijän suolua. Pitää lisätä paprikkoa. Ensin. Ja siemenvoidu. Nyt pitää kaikki hämmentyä. Tykkäätkö sinä tästä potakasta? Tykyn. Syötkö sinä tätä potakkoa joka päivä? Joka päivä en. A konsa? Konsu on kartohku, voimme luodia. A missä teillä kasvaa potakka? Kartohkua me kasvatamme kylässä. Missä tämä kylä on? Kylä on Jyrgil. Minulla niissä on kasvaa potakka, mutta Jyskyjärvessä muomalla on kaksi peltoa, siellä kasvaa potakkoa. Pitää nyt paistua potakkoa. Pidä. Onko tämä peltti valmistettu? Ota peltti. Ja pane tää. Hiilovuon. Varovasti ole. Pane tää. Ja pidä panna kartohkua. Hyvä. Panna pidä nenga. Varovasti ota kinnas. No minä autan. Спасибо, Сури. Кена муки мури. Карьялайни айдаха потакко мейля тулоу.
ошатко ще ушаючи чипсія каупашта? Чипсія сувечен. Сувечен, мутта ет оша. Ну, конзу куй, конзу олла гденга, тос там. No parempi syvää semmoista karjalaista aidahua. Montako astetta kuumoa lämmintä meillä hellassa on? 100? 80? Riittäykö? Riittää. Moneksi ajaksi myö panemma potakkoa? Myö panemma sinne, da, pastamo. 20 minuuttia? 20 voi vie. Tai puoli tuntia. No katsomma. Панимо картохкат печих, а сейчас рубимо пилкомах салату. Мине отан келдо юрикойду, да рубиен кореттамах. Теде. А Елена Викторовна, пилку капусту. Хыва. Леша, ота рожка кори, да кори порканва. Спасибо, Сури. А ми лейкуан куалия. Но... Tässä meillä on kuolia, tiedätkö se, millaisia vitamiineja kuolissa on? Hyvät vitamiinit se on. Hyvät. Kuolissa on äijän vitamiinia C. Porkkanassa on äijän vitamiinia A. Ensin pitää hämmentyä vähän sen salaattia, joten malja olisi suuremmaksi. Pitää panna tähän. Otan veitsen. Да, пилку он келдоюрикоин. Онко теля коиса шуолаттуа куалия, эйян? Он. Кен теля валмистау коиса куалия? Момо. А валмистауко ютайн, мита них руокуа туатту теля? Туатту, ну, конзу куй. Эрехичи. Да. Аутатко шия муамуа? Аутан. Mitä työ valmistatta yhdessä? Mitä karjalaisia ruokaa tai venäläistä ruokaa, mimmoisia? No se jo konsekui. Miten sinä tuumaitset, riittääkö tätä kuolia? Vie pidäy. Eläs syö porkkana, meillä on, meillä on äijän porkkana. Anna minulla hoit palassa. Otakko. Pasiba. Magii porkkana. Ylen magii. Olen jo valmis. Kapustu riittää, a keldojuurikoidu viepidäy. Konzu Elena Viktorovna pilkou keldojuurikoidu. Minä rubien pilkomah limona. Jotta salatissa olisi enemmän vitamiinia C, pitää panna sitruunua. Mm-hmm. Sitruunassa on äijän vitamiinia C. Kun Suomessa lauletaan vitamiini A porkkanasta saa, a meillä sitruunassa on vitamiini C. Hyvin. Hyvin. Ja nyt pitää panna suoloa, että vähän sen hämmentyä salatsia. A tätä voi syödä. No syö, hyvä. Mieli syön suoloa. Minä tarjoan lisätä vielä vähän sen peskoa. Peskoa. Vähäsen. Nyt meille pitää lisätä siemenvoidu. Mm-hmm, no lisää. Aha, tää vielä kerran sekoitua lusikalla. Lösa, nyt laitamme kauneet kukat. Voi vi nenga chemendua. Ot nenga. Semmoset kevyen kukat. Kaunis salatti meillä on. Vitamiini, kevät salatti. No, Lösa, potakka on uunissa. Salatti se on valmis, pidä luodia jälkisyömistä. Mistä me tänä päivänä valmistamme jälkiruokua? Me otamme marjat, puolet. Ja taukkunua. Tässä on semmoset kauneet mallat, ota tämä. Ja me otan semmosen. Pidä ottaa lusikan. Suuren vai pienen? Suuren. Suuren. Siula. Tämä miula. Mm-hmm.
Tänä päivänä minä tarjoan lisätä mestuh kermua. No voi. Hyvä. No, mitä pitää luoda ensiksi? Ensiksi pitää ottaa talkunoa. Да, две ühten узыка. Ага, ühte, ота. Отамо, эй, талкуно, от нега. Элгия, желеко. Та питау хэмментла. Да. Мия панен, вэхэ, шокерия. Та нюд мия куан кермуа. No, mestu on valmis. Minä otan kauneet mallat. Sillä ja minulla. Ja panemme sinne hyvä. Montako lusikkoa sillä? En tiedä. No, vaikkapa yksi, kaksi. 3-4. 3-4, hyvä. No, lasse. Yksi. Yksi. Kaksi. 3. 4. 5 до 6 вефиде. Но это же были каунис малля шиула. Шемони, хюва. Нет мне панен ичелле. 1. 2. 3. Jumala tykkää kolmia. Nyt minä panen kauneet lusikat mallah. Tänse on ku jemaido. Kyllä, se on jälkiruoka. Syötkö sie semmoista mestua huomenneksella? Tahtoisin, ei ole marjoa. Ei ole marjoa. Kesällä on äijän marjoa. Kerroimme yhdessä. No, jälkiruoka meillä on valmis. Kartohko jo on valmis. Te voitte ottaa kartohkat. Panemme tänne. Ota tämä lauta. Ja panemme potakkoa lauta. Kiilo vuon. Ole varovainen. Лёша, алкуруока меиля он валмис, потакка салатин кера, ялькируока он валмис, мутта эй оле... Чою, карелазет эй воя, эле чойта. Та тэна пьяна меиля он какши чайю лайе, Юшкюярвен чайю, да? Да, Юргилен чойю. А миста шиула он Юргилен чайю? Юргилен чойю он хорман хейнесе. Тесе он чойю, а тесе оллах кукат. Войби нет панна чойюх, да рубил юлен магужу. А конше шие валмиссат лайтат тета чайю? Кезел. Мине ичем алтан, да авутан муамал. Онко ж теиля йока пейва столалла хоршман чайю? Юлен поксух он, но ей йога пейвия. Тони чайю лай? Meillä on Jyskyjärven chaijulaji. Mie valmissan chaijua itse. Tässä on horsmoa, malinan lehtiä, viinimarjan lehtiä, hillon typpiet. Tää ihan tovellini kiinalainen chaiju. Meidän pitää ottaa chaiju. Aha, chaijun pannun. Tämä on siun. A tämä on minun. Nyt pitää vähän kiehuvaa vettä. Luojamme näin. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8. Сейчас voi panna чайю. Nyt minä otan Jyskyjärven чайю, a sinä otat... Jyrgilän чайю. No, montako lusikkoa? Minä panen 2-3 lusikkoa. Anna siitä miula. 1. Votakko vähäisen. Panetko siihen horsman kukkia? Panen. Nyt minä panen semmoista chaijua. A minä panen kukkastu. Panetko siihen vettä tähän? Panen. Votakkoa.
Ole varovainen. Nyt Miula. Tennisiä сейчас valon. Спасибо. Äijänko minuuttia pitää vuottua? No minuuttua 3. Vai viisi voi. Semiset ollaan valmiit. Jyrkilän chai on valmis. Да? Yskyjärven chai on valmis. Meillä on salatti, meillä on potakkoa. Ja jälkiruuvaksi meillä on mesto. Tönchö, hyvä. Nyt valmamme chai jo. Nyt siulakuppi. Otamme kupit, да? Valmamme chai. Siulakuppi. Tahtottako minun chai jo? Kyllä. Jos siellä gostitat, Miuma. Gostitan. No, kua Miula? Jyrkilän chai juo. A mie kuan siula Jyskyjärven chai juo. Passiva suuri, kiene mukki muuri. Niin makie haju. Tässä oli kotikokki-ohjelma. Passiva, että oli ja meidän kerran. Syönti, syönten piel, hyvin menee ainos. Hyvää ruokahalua. Kaikkea hyviä teille. Olkoon tervehenne.